Heippa hei! Tammikuun viimeisiä päiviä ja helmikuun ensimmäisiä päiviä tämmöisellä Planet Beautiful Hello Winter kitillä, josta mä otin ainoastaan semmosia arkkeja, mistä mä tiesin, että mä tulen niitä käyttämään. Mä en ottanut siis koko kittiä, vaan alakartteena valkkasin noi, ja tämä on mattavinyylillä, mutta se aavistuksen heijastaa valoa. Mä olen siitä pahoillani, mutta mä yritin aina välillä, kun mä laitoin noita tarroja, niin heilutella planneria sillä, että näkisitte, miten ne tarrat sitten siellä näkyy. Ja mulla on ostoslistalla se semmonen huppu tuohon mun rengasvaloon, että jos se auttaisi tuohon heijastukseen jonkun verran. Mutta se on työn alla. Mä yritän. Ja koska tosiaan tää oli alakarttekitti, niin tässä ei sitten tullut moniakaan semmosia tarroja, mitä mä käytän viikkojen planneroinnissa, tässä plannerissa, niin mä sitten noiden lippujen tilalle laitoin Paperiflamingon Hurre-kokoelman strösseliteippiä. Ja tässä mä mallailen tommoista kirkasta teippiä. Mä jotenkin ajattelin, että mun mies olisi leikannut tämän tästä pois, mutta te saatte nyt nähdä minun ajatusprosessiani, kun tosiaan toi kirkas teippi on semmoista matta teippiä, niin toi se kuva näkyy sieltä alta, mutta koska toi sydän rösseliteippi, niin se on aika peittävää, niin mä en halunnut sitten, että se peittää Mut joo, se siitä. Tämä on semmonen collab-viikko Heidin kanssa. Heidi osti tämän saman kitin ja käsittääkseni hänellä oli ehkä vähän enemmän arkkeja mahdollisesti tässä hänen plannerissaan käytössä. Niin varmaan vähän täydempi tai en tiedä. Mielenkiinnolla odotan, että miltä hänen viikkonsa näyttää. Mutta se tosiaan mä linkkaan sen tonne alas, että jos hän sen videon julkaisee, niin pääsette sitten sitäkin ihastelemaan. Siivasuikaleeseen mä laitoin ton Hello Winter boxin, koska mä en voinut käyttää sitä tuolla toisella sivulla, koska alavasissa luki myöskin toi teksti, niin mä en voinut sitä sitten sinne laittaa. Jos nyt kuuluu jotain outoja ääniä, mä yritän avata mun korvaa lukosta. Se meni lukkoon ja mä en kuule mun ääntäni kunnolla. Mut joo, sivusuikaleeseen meni noita tommosia juttuja. Sinne meni 2 trackeria, sinne meni viikkolista ja sitten sinne meni vielä fullboxi. Kun tässä oli 9 fullboxia, niin se meni sinne, ja koska nämä tosiaan on vinyyliä, niin näihin ei oikein melkein mikään kynä toimi. Se on tosi ärsyttävää tällaisissa tarroissa, kun sit joutuu käyttämään noita tommosia paksumpia. Mulla on toi tommonen Taiwanese permanent markeri, minkä mä olen AliExpressiltä tilannut. Niin se on ainut mun kynistä, mikä kuivuu näihin tarroihin. Mut joo, tosiaan maanantaina tuo pikkuneiti tuli vähän ennen 7 kotiin, kun hänen kummitätinsä puoliso meni töihin, niin se heitti sitten töihin mennessään neidin kotiin, koska mä en jaksanut lähteä hakemaan häntä myöhemmin, koska mun olisi pitänyt hakea hänet 8. Mä ajattelin, että ihan sama, että jos mä pääsen helpolla, niin loistavaa. Ja me sitten nukuttiin vähän päikkäreitä tuolla meidän sängyssä ja lähetin sitten ton synttärisankarin kouluun siinä jossain vaiheessa. Ja sitten kun jakso nousta, niin sitten vähän kahvia ja kahvia ja pojat tuli kotiin sitten iltapäivällä ja sitten mä katoin Grace and Frankin uusimman kauden finaalijakson ja mä olin ihan, että no, ei vielä. Ja tona päivänä pikkuneiti nosti kuumeen. Mä en tiedä, mistä se on sen kuumeen napannut, mutta se nousi suoraan yli 38,5 ja sen jälkeen vielä seuraavana päivänä 39. Ja mä olin ihan, että oh my god. Mä olin ihan laskenut sen varaa, että hän lähtisi kerhoilemaan, mutta nope. Toi maanantain kahvikuppi on Toffee Bananasilta ja tiistain kahvikuppi on My Newest Addictionilta. Toi hopeafoilattu filmirulla on Stella Bolta, niin kuin myöskin toi sydän. Ja se kuumetytsykkä on Foxan kaktusilta. Yes.
Tää kitti oli ihan siis mega ihana, ja mä oon tilannut tän ehkä 3 kuukautta sitten, ja mä oon siitä asti vaan odottanut, että mä pääsen vihdoin ja viimein käyttämään tätä kittiä, koska the struggle. Mä niin monta kertaa meinasin vaan, että mä käytän tän. Ihan sama, mä en pysty enää odottaa, mun on pakko sähkää tätä, mutta nyt koitti vihdoin se hetki. Mä vähän täytän tän tälle epäjärjestyksessä, koska tää viikko tosiaan oli melko tapahtumaköyhä. Kun pikkuneiti sairasti, niin mä vaan sitten olin kotona. Niin tää on vähän tämmöstä. Mutta tonne alas meni tommonen talo. Me varattiin tyttöjen kanssa meille Airbnb-koti ton Plannercon Europe-reissun ajaksi. Ja mä löysin sen talon ja kysyin vaan, että hei, voisiko tää olla? Se on ihan järjettömän kokoinen. Ja sinne mahtuu ihan täydellisesti koko meidän porukka. Ja mä olin ihan, että jei, me ollaan oikeasti lähes Tania crazy. ja tuona päivänä tiistaina myös purkasin ostoskassit ja ei ostoskassit, no nekin, mutta siis matkalaukut ja näköjään siellä oli jotain ranneja. Mä en kyllä muista yhtään, että ai niin joo. Mun mies rakastui tuolla Lontoon reissulla malt vinegar mössöön tai siihen soosiin, ja me sitten etittiin kuumeisesti sitä, että saadaan tuotua kotiin sitä, ja hän rakastaa sitä, ja siis en mä sano, että se paha on. Se on oikeasti tosi hyvää. Mutta että addiktio, koska ranskalaisaddiktio ei ollut vielä paha tarpeeksi ennen tätä. Mut joo, mä olin pessy noi meidän uudet petivaatteet, mitkä mä ostin Lontoosta Primarkista, niin sitten tiistaina me saatiin ne, ja no niin ihanat. Keskiviikko oli ihan vaan lazy day. Toi lazy day tarra on Randi.plans, ja sitten toi teippikasa tossa on Station Stickersiltä, ja mun washi-teipit tosiaan tuli tuona keskiviikkona, ja presale-tilaukset lähti pakkaukseen ja lähetykseen sitten seuraavan viikon tiistaina muistaakseni, en muista maanantaina tiistaina. Mut joo, se keskiviikko se oli ihan vaan ei mitään. Torstaina pikkuneiti oli jo silleen, että sille ei ollut enää ollut aamulla kuumetta, mutta iltapäivällä sille oli sitten taas noussut se kuume. Hänellä ei ollut mitään muita oireita. Pelkkä kuume. Ja mä olin vaan, että okei, ota tosta särkylääke. Niin me lähdettiin sitten käymään ruokakaupassa. Et kun hän oli edellisen päivän ollut jo tosi niinku pirteä ja ei ollut silleen kuin ihan aavistuslämpöä, ja sitten torstaina ei ollut ollenkaan mitään, niin me äkkiä käytiin ostamassa ruuat, että on sitten ruokaa. Kyllä. Sitten kun me tultiin kotiin, niin oli tosi aurinkoinen päivä, ja mä olin silleen, että jes, nyt mä otan vasiteippikuvia, mä otan niitä ihan sikana, niin mulla on sit niitä, mun ei tarvitse hetkeä miettiä. Ja kaikki noi foilatut jutut tossa, niin ne on Stellabolta. Ja tää teippi tosiaan, mitä mä tohon lätkin, on Paperiflamingon Hurre-kokoelmasta. Strösseliteippi tommosella ombrella, ja se sopi tähän kittiin mun mielestä ihan täydellisesti. Toffee Bananasin kuppi tohon noin, ja sitten tommonen Whimsical Cat Studion kisumirri meni tonne ihan alaosaan, en muista miksi, mutta mä tosiaan sain Randi.plansin Happy Mailia torstaina. Mä en osaa kirjoittaa kitchen selkeästi, koska mä jouduin käyttää whiteoutia. Joo, mutta siinä oli torstai. Mennään perjantaille, eli helmikuulle. Helmikuu alkoi. Ei näköjään mentykään vielä perjantaille, mentiin viikonlopulle. Mulla on Strawberry Lime Designin jostain kitistä jäänyt tommonen viikonloppubanneri, koska mä olen käyttänyt sitä tuossa B6, ja siihen ei voi noita viikonloppubannereita oikein laittaa, niin se sopi mun mielestä väreiltään tähän kittiin tosi kivasti. Mä olin se, että noniin, jes. Mun poika tosiaan, mä jollain videolla sanoin, että hänellä on joku nacho-fiksaatio, niin hän halusi syödä nacho supreme hänen synttäreidensä kunniaksi, mutta koska me lähdettiin seuraavana aamuna lentokoneeseen, mä en halunnut tänne tehdä mitään semmoista ruokaa, mistä meillä jää aina siitä yli. Ihan sama, minkä kokoinen annos meillä jää aina siitä yli. Mä en halunnut, että jääkaappiin jää mitään. Ja sit mä en olisi ehkä halunnut istua lentokoneessa sen ruoan jälkeen. Joo, mut se siitä. Tommonen kahvikuppi tonne
perjantain alkuun. Nyt tuli totaali blackoutti, että mistä se on. Se on Foxan kaktusilta. Noniin. Koska aamupalaa ja kahvia pikkuneiden kanssa. Ja tosiaan meillä oli Nachos Supreme tuona perjantaina pikkuherran kunniaksi. Ja me katsottiin Koko. Se tuli joululahjojen mukana, niin nyt päästiin vihdoin näkemään. Siis sehän oli ihan hulvattoman ihana. Et jos te ette ole nähnyt sitä ja mietitte, että kannattaako sitä edes katsoa, niin oikeasti joo, se oli ihana. Ja mä tykkäsin siitä tosi paljon. Joo. Sitten mennään tonne lauantaille. Tommonen Lovely Mine unitytteliini sinne, koska mä nukuin 11:30. Hihi. Mua vähän väsytti. Linauspotsin kuppi sinne, koska mies teki mulle kahvia ja aamupalaa, koska mun mies on semmonen, että se tekee mulle aamupalaa ja kahvia. Ja niin. Mä en muista, mitä muuta tuona päivänä tapahtui. Tää on niin kauan sitten tapahtunut. Nyt on jo kuitenkin melkein 20. päivä, kun mä tätä voiskaan teen. Toffe Bananasin tommonen siivousputeli tohon. Tää oli tää päivä. Me siivottiin ja järkkäiltiin paikkoja koko päivä. Siis oikeasti. Siitä kun mä olin syönyt aamupalan, niin sit me ruvettiin. Mulla oli mä tein semmosen pitkän listan. Että mitä kaikki, ne on semmosia pikkujuttuja ja kaikki semmosia, mutta että niinku, mä olisin, että joo, että me hoidetaan nämä kaikki hommat ja tai siitä ehkä 2 tai 3 juttua jäädä tekemättä. Mä olisin, maybe yes. Ja sitten me katsottiin telkkaria koko loppuilta palkinnoksi siitä, että me oltiin oltu ahkeria. Whimsical Cat Studiolta on noi tommoset sängyssä köllöttelevät tyypit. Siinä on siis minä ja A, ihan selkeästi. Hän on kalju ja minulla on jonkinnäköinen tukka vielä päässä. Mä heräsin samaan aikaan mun miehen kanssa. Se on tosi harvinaista. Sen takia se piti verkata tonne. Mä en yleensä ikinä herää hänen kanssaan. Mä yleensä jää sänkyyn vielä köllöttelemään. Ja sitten My Newest Addictionin kahvikuppi sinne. Koska kahvia. Lucinda Charlotte Designin tommonen pastellinen foilattu lipuke siihen, koska me muokattiin jotain mun videoita. Ja sit mä vihdoin jaksoin purkaa Fikkodeidin matkakassin, kun hän oli ollut siellä yökylässä. Ja sitten me varattiin noi lennot ja maksettiin ne sinne Plannercon reissulle, niin pitihän ne merkata tuonne Planneriin, että ne on nyt hoidossa. Ja sitten mulla on Stella Bolta tommosia päivien peittotarreja. Mä vähän tossa mallailin, että mitä väriä mä laittaisin, mutta kaikki oli kovin tummia, niin mä päädyin sitten tohon tommoseen harmaan siniseen mihilien väriin. Ja sitten Stella Bolta myöskin noi päivämääräpampulat tonne. Noin. Wii. Ja sitten tässä on sitä läpinäkyvää teippiä, ja se tosiaan on tommoista mattapintasta, kun sen avaa tosta rullasta. Ja sitten kun sen laittaa tohon tarran päälle ja hieroo sen siihen kiinni, niin se on aika lailla semmonen kirkas. Se ei ole 100% kirkas, mutta kyllä mä sanoisin, että ainakin 95. Paitsi ton foidin kohdalta. Ja mä en tosiaan koko alavashin sitä laittanut sen takia, että näkyisi sitten toi niin kuvio tuolta vähän paremmin. Mä täytän vielä ton sivusuikaleen, koska mä en ollut sitä vielä täyttänyt. Ja niin, näin. Hyvin meni toi No Candy. Tässä näkyy koko viikko ja mä heiluttelen teille foilia ja heijastusta noista fullboxeista. Tässä näkyy kaikki arkit, että miltä ne näyttää. 2 tyhjää arkkia, mikä oli ja toikin melkein tyhjä. Mä siirsin sen toiseen arkkiin, niin se sopi. Kiitos seurasta. Nähdään taas. Heippa!